Palutaan kilparadoille tänään tuloksena Suomen mestaruus hopeaa. Ja tässä sitten Liedon Parman Saara Skyttä, joka pistelee hyvin lähelle kauden parastaan. Jää siitä 5 sekuntia. Voittoaika tänään 10.06.82. Ja Suomen mestari, hän on tässä, IF Nykalle Bunedenin Sandra Eriksson. Marjo Laamonen parantaa 12.27. Ja sitten heittovuoro on Etsi Lindgren. Korkeudessa Oskari Bresee. Seiväshypyssä on sellainen tilanne, että Tiina Taavitsaisella on kolmas ja ratkaiseva yritys 4.10. Ja se tietysti pitää mennä yli, jos aikoo kilpailua jatkaa. Taavitsainen pudottaa kolmannen kerran ja hänen urakansa päättyy. Hän meni 4 metriä yli ja se takaa hänelle tänään Kalevan kisoissa ja Suomen mestaruuskilpailussa pronssimitalin. Ja sitten on Vanessa Vandilla tiukka paikka. Hänelläkin kolmas yritys. 2 pudotusta alla ja se kolmaskin tulee. Hyppy ei kulje tänään lainkaan, jotenkin kovin puhditonta on tekeminen. Ja se on sikäli huolestuttavaa, että kauden pääkilpailu on lähestymässä. Ja kyllä seiväsnaisiinkin pätee se sama kuin 3 tonnin esteisiin, että MM-kisojen karsinnassa pitää pystyä sitten hyvin lähelle omaa ennätystään. Pekingissä loppukilpailupaikkaa irtosi 4.50. Näin ollen Minna Nikkanen on jo varmistanut Suomen mestaruuden itselleen, mutta millä tuloksella, se on sitten vielä arvoitus. 4.15 riman korkeus nyt Minnan toinen kilpailuhyppy vasta. Ja meneehän se yli, vaikka siinä nyt taas ei nähty sitä ihan tuttua lennokkuutta, mitä Minnan hypyissä paikkapaikoin tällä kaudella on nähty. Minna on kilpaillut paljon tällä kaudella ja totta kai se tietysti se kilpaileminen hyvää tekee, mutta nyt tässä vaiheessa näkyy kyllä, että nyt oli teknisiä ongelmia. Joo, hypyt ei ole toistensa kopioita ja tässä Minna ei kerennyt kääntymään edes rimalle, että menee lähes selkäpuolelta yli, mutta pöytäkirjasteen jälkeenpäin sieltä löytyy se ympyrä, eikä sitä katsota, menikö se reilusti vai vähemmän reilusti, riittää kun ylitys on tehty ja parempia hyppyjä sitten ylempää. Miesten 5000 metriä Suomen mestari Luis Korir Turun Urheiluliitto 13.50.87 tuplamestari Leppävaarassa. Matti Räsänen Joensuun Kataja hopeaa niin kuin Kympilläkin 14.03.21 ja Jussi Utriainen Lahden Ahkera pronssia niin kuin Kympilläkin 14.17.41 ja sieltä vielä HKV:n Simo Vannas nostetaan esiin sen vuoksi, että Simohan teki tästä kilpailun. Korkeushyppy, rima 2.18, 4 miestä mukana. Osku Torro ensimmäisenä yli ja näin hän siirtyy tässä vaiheessa korkeushyppykilpailun kärkeen. Tämän kauden tilasto 2, 2.25 tuloksellaan, ennätys vielä 2 senttiä parempi. 2 kertaa Suomen mestaruuskisojen 2. Torro yli 2.18. Oskun jälkeen hyppyvuoro on IF Lenkkenin Oskari Fröseen, 7-kertainen lajin Suomen mestari. Ja hänen ensimmäinen yrityksensä 2.18 ja myös yli. Oskari on hypännyt kaikki korkeudet ensimmäisellään 2.10, 2.14 ja 2.18. Hän on myöskin hypännyt tämän B-rajan 2.28 tällä kaudella. Naiset 3000 metriä esteet, lopputulokset, Suomen mestari IF Nykalle Bunedenin Sandra Eriksson, aika 10.06.83, Johanna Lehtinen Suomen mestaruus hopeaa, seura Turun Urheiluliitto ja Liedon Parman Saara Skyttä SM-pronssia. Korkeushyppy paikalla Tampereen Pyrinön Jussi Viita, viime vuoden SM-kisojen 3, 2.18 ja hänen toinen yrityksensä tästä korkeudesta. Sen ovat ylittäneet Torro ja Fröseen ja nyt sen ylittää myöskin Jussi Viita. 3 kilpailijaa ylittänyt 2.18 ja se neljäs, joka on mukana, eli Espoon Tapioiden Niko Kyyhkynen pudotti ensimmäisellään 2.18.
Ja tässä on tämä mainittu Espoon Tapioiden nuori mies Niko Kyyhkynen, nyt jo kolmatta kertaa yrittämässä 2.18. Tällä kaudella on mennyt 2.17 ja hallissa on syntynyt ennätys 2.19, joten hänen mittarillaan nyt liikutaan jo varsin korkealla. Kolme miestä, Rösen, Torro, Viita siis jatkavat joka tapauksessa 2.22, johon rima seuraavaksi nostetaan. Vesisade on tällä hetkellä aikamoinen ja se tietysti hiukan vaikeuttaa tai tekee tuon ponnistustapahtuman haastavammaksi. Tossu kyllä pitää, mutta hyppy ei nouse riittävän korkealle ja näin Niko Kyyhkynen putoaa kilpailusta tässä vaiheessa. Hänen tuloksekseen jää 2.14 ja sillä irtoaa korkeushyppykilpailun neljäs sija. Ja jos se sade ropisee korkeuspaikalla, niin se ropisee myöskin seiväspaikalla. Minna Nikkanen, kolmas yritys, riman korkeus 4.30. Suomen mestaruus on jo selvä, mutta meneekö 4.30 yli? Siitä viimeinen yritys noin, eikä onnistu tällä kertaa. Suomen ennätysnainen voittaa kuitenkin kolmannen Suomen mestaruutensa. Ja tulos tänään 4.15. Ne aikaisemmat mestaruudet ovat vuodelta 2007 ja 2006. Ja tänään voittotulos 4.15 ja Minnan tämän kauden tasoon nähden se on aika lailla vaatimatonkin tulos. Suomen mestaruus on kuitenkin se kaikkein tärkein asia. Seura on Someron Esa. Vanessa Vandivaassa IS hopeaa tuloksella 4 metriä ja Tiina Taavitsainen HKV samalla tuloksella kilpailussa pronssilla. Ja sitten on alkamassa laji, joka kovasti tietysti kiehtoo mieltä. Miesten keihäheitto Lassi Etelätalo aloittaa. Tämä on avauskaari, mutta se menee vain niukasti päälle 70 metrin. 9 miestä on mukana keihäheiton loppukilpailussa siitä syystä, että 9 kaveria heitti eilen yli karsintarajan, joka oli 76 metriä. Etelätalon ennätys tältä kesältä on 79-70. Vaatimaton aloitus, mutta todennäköisesti parempaa on häneltäkin luvassa kilpailussa joka tapauksessa. Ja sitten seurantaan Ari Mannio. Ari Mannio ja Antti Ruuskanen ovat olleet niin sanotut kansikuvapojat viime päivien lehdistössä myöskin. He kamppailivat tästä neljännestä MM-paikasta. Tero Pitkämäki, Tero Järvenpää ja Teemu Virkkala. Heidät on jo valittu Berliiniin. Ja nyt nähdään sitten, millä tavalla tämän kaksikon homma toimii. 85-70 tällä kaudella heitetty ennätys. Tuore alle 23-vuotiaiden Euroopan mestari erittäin varmassa kunnossa. Kaikki kilpailuheitot, kun karsinat siis niistä pois päälle. 80 heittoja ja siitä lähtee Vannion avaus. Ja keppi nousee korkealle ja kaartaa sinne 79 metriin. Ja liukasta on, se on selvä asia. Nyt on toki alkaa aika vaikea saada iskettyä siihen Mondoon, mutta Mannion avaus on kyllä ihan kelpo avaus. Valitettavasti vain se taisi olla yliastuttu. Katsotaan nyt vielä uudelleen. Kyllä, se oli yliastuttu, kyllä. Eli punainen lippu sieltä nousee. Joo, Leppävaara Uudenkarhu ja Mondo ei kauhean hyvin ime tätä vettä, jota tulee nyt tällä hetkellä taivaan täydeltä. Ja toivotaan, ettei toi keihäspaikka nyt niin liukkaaksi ylly, että se estää riskinoton ja pitkät heitot. Jos on Manni ollut tällä kaudella tasaisen varma, niin samat sanat pätevät Teemu Virkkalaan. Ja siihen vielä päälle se, että taso on noussut viime kaudesta. Liukkaus nähtiin siinä ja tässä nähdään sitten kunnon kaari. Nyt sai keihäskisä aivan uuden sykkeen, mutta samalla saatiin sitten myös pieni varoittava esimerkki siitä, että kuinka liukas tämä Leppävaaran Mondo oikeastaan voi ollakaan. Tämä kaveri on kuitenkin lähdössä MM-Berliiniin ja ei varmasti tässä kohtaa kautta halua mitään riskejä ottaa ja itseään satuttaa. Joka tapauksessa Virkkala saa kunnon kaaren. Olympiakisojen vitonen tällä avausheittonsa pitkälti päälle 80 metrin. Ja näin kärkitulos keihäseen 84-34. Virkkalalla on semmoinen sudenkatse ollut silmissä jo nyt parin viikon ajan ja huikea usko nyt omaa tekemisiin. Sen pitkät heitot on antanut sitä varmuutta. Käsi puhuu todella räväkkää. Hyvän pönkän päältä heitto ja toi on kyllä pitkä heitto tähän keliin heitettynä ja tässä kilpailussa noustaa sillä jo korkealle. Ja sitten korkeus paikalle. Oskari Fröseen, riman korkeus 2.20.
2-22 ja Frösön menee sen ensimmäisellään yli. Eli korkeudessa kolme miestä kamppailee tällä hetkellä mestaruudesta ja 2-22 siellä on Jussi Viita ja Osko Torho, ovat kumpikin pudottaneet kertaalleen ja Frösön menee tämän ensimmäisellään yli ja Frösön johtaa kilpailua. Tässä on keihäheiton hallitseva Suomen mestari, Tampereen Pyrinnön Tero Järvenpää. Vain kolme kilpailua tällä kaudella, vain kertaalleen päälle 80 metrin. Pihtiputaan karnevaaleilla 82-65. Ja nuo harva kilpailutahti on käynnistänyt sen spekulaation, että mikä on Järvenpään MM-kisakunto. Tätä saadaan ehkä hieman vastausta, kun meidän ensimmäinen heitto lähtee, mutta se jää se reilusti alle 80 metrin, vaikka huuto on kova. Ja ilme on hieman miettiväinen, tosi myös tuima. Kyllä siellä varmasti eväitä pitkään heittoa Järvenpäälläkin on. Nyt jäädään 78 metriä. Aika matala oli vielä Teron heitto. Toisaalta tässä nyt on vähän paineettomampaa heittää, kun on 9 miestä mukana. Kolmen kerroksen jälkeen tiputetaan vain yhtä pois, joten suurimmalla osalla heitteistä on käytössä nuo 6 heittoa. Järvenpään avaus 77-35. Ja korkeushyppy paikalle siellä on Jussi Viita Tampereen Pyrintöön ja 2-22 hänen kolmas yrityksensä. Frösön mennyt yli ja Viita, mutta niukka pudotus hänelle tästä 2-22. Ja se tietää silloin sitä, että Jussi tulokseksi jää 2-18 ja hän on niin kuin viime vuonnakin SM-kisojen pronssimitalimies. Naisten 200 metrin loppukilpailu on sitten seuraava juoksumatka ja siellä on tietysti jälleen mahdollisuus hakea seuraavaa tuplamestaria Luis Koridin ja Anne-Mari Sandell-Hyvärisen seuraksi, koska mukana on täällä jo satasen voittanut Sari Keskitalo. On siellä paljon muitakin mielenkiintoisia nimiä, ehkäpä nyt kaikkein eniten kannattaa sitten kiinnittää huomiota radalla 3 juoksevaan Ella Räsäseen, Tampereen Pyrinnön nuori neiti. Nappasi useita kymmenyksiä ennätyksestään pois alkuerä-juoksussa, mutta kun mennään rataesittelyssä, niin katsotaan sitten tarkemmin ja puhutaan tarkemmin näistä ajoista sitten vielä. Tuttuja nimiähän tässä muuten on tietenkin mukana, naisia, jotka nähtiin myöskin jopa nelosella. Katesalivaara Mikkelin kilpaveikot oli satasella 4.25.05 tämän kauden tilastoaika. Ennätys on kymmenyksen parempi. Anteeksi, sekunnin parempi. Sitten Jenniina Halkoaho, suuren nimen urheilija. Alkuerissä kauden paras 24.83 oli täällä nelosen kakkonen. Eikä juossut pitkiä aitoja, vaikka siinäkin kuului mitalisuosikkien joukkoon. Sitten Ella Räsänen, Tampereen Pyrintö. Ennätys oli 25.26. Nyt se on 24.64. Todella kova parannus alkuerässä. Sari Keskitalo Pellon Ponsi on voittanut tämän matkan Suomen mestaruuden 3 kertaa, kaksoismestari viime kesältä, täällä jo satasen mestaruus, kauden tilasto ykkönen 24.09. Lahden ahkeran Sanna Aaltonen oli täällä nelosen pronssimitalinainen, viime vuoden Kalevankisojen tämän matkan nelonen, 24.58 kauden tilastoaika. Myöskin seuraava nainen tulee Lahden ahkeran väreistä. Hän on Tiina Leppäkoski. 24.82 kauden tilastoaika ja ennätys. Täällä satasella 6. Sonja Alasalmi, oulaisten huima. Juossut myös tällä kaudella ennätyksensä 25.07. Ja sitten ulkoradalla satasen epäonnen soturi sikäli, että Anna Heiniö hän otti siellä tämän toisen vilppilähdön ja hänet diskattiin. Niinpä viime vuoden tämän matkan kolmonen pyrkii nyt sitten 200 metrillä mitaleille. 24.92 kauden tilastoaika, sen hän juoksi myöskin alkuerissä. Satasen toisinto, Sari Keskitalo, selvä suosikki sitten tasaista Sarin takana. Kuka tahansa käytännössä pystyy tästä ryhmästä yltämään mitaleille. Ella Räsästä voisi todeta, että katsokaa Ellan juoksua, se on gepardimaisen kevyttä. Sanotaanko, että suomalainen Allison Felix tulee mieleen hänen juoksemisesta ja varmasti tulevaisuuden päämatka on 400 metriä. Niin kepeä ja hyvä kontakti rataan hänen juoksussa on. Luonnonlahjakkuus. Ja jos pystyy samanlaiseen suoritukseen kuin alkuerissä, taistelee jopa mitaleista. Kyllä.
Salivaara, Halkuaho, Räsänen, Keskitalo, Aaltonen, Leppäkoski, Alasalmi, Heiniö. Oli kyllä todella hankala lähtö ja kyllä kauan kestää takaisinkin paukku. Eli siinä oli tosiaan sellainen tilanne, että nyt kesti niin pitkään kaiken metelin keskellä, että kilpailijat komennetaan takaisin. Keihäskilpailu jatkuu. Koko ajan Järvenpään jälkeen Jarkko Koskivähälä avasi 7-5-9-2. Ja nyt on sitten Antti Ruuskasen vuoro. Vasta 1.80 on nähty. Ruuskanen katselee, meneekö yli. Keijäs menee yli 80 metrin, lähelle 82. Ja nyt sitten katsotaan, valkoinen lippu sieltä nousee. Hyvin lähellä se oli. Liukkaalla kelillä Ruuskanen uskaltaa ladata. Vaikka vieläkin tuo tukijalan polvi hiukan siinä notkahtaa, niin avaus on kuitenkin näihin olosuhteisiin varsin hyvä. Se on erittäin hyvä. Se vapauttaa varmasti paljon tästä kisasta painetta. Ja nyt on Mannio se, jonka täytyy löytää keihäs tuonne 80 toiselle puolelle. Ja ennen kuin niin tapahtuu, niin Ruuskanen on tässä niskan päällä. Tämä on varmaan hyvin, hyvin vapauttava avausheitto. Paineet lähtee tässä pois ja nyt sitten voi lähteä riskillä metsästää sitä todella pitkää heittoa. Oli kyllä milleistä kiinni, ettei tuo heitto ollut yli astuttu. Avaus 81-77 ja Ruuskanen, joka kolmessa viime kisassaan on nakannut päälle 80 metrin, ilmoittautuu kyllä vielä kamppailuun Berliinin MM-edustuspaikasta. Teemu Virkkala johtaa keihäskilpailua 84-34 tuloksella, Ruuskanen kakkosena. Ja kolmantena Tero Järvenpää 77-35 naiset 200 metriä. Salivaara, Halkuaho, Räsänen, Keskitalo, Aaltonen, Leppäkoski, Alasalmi, Heiniö. Ja nyt yleisö täällä maltaa sen verran rauhoitua, että päästään liikkeelle. Keskitalo ampaisee radalta 4 heti liikkeelle. Juoksee ja Sanna Aaltosen kiinni. Hyvin lähtee myöskin Sonja Alasalmi radan 7 juoksija, kun kaarrutaan loppusuoralle. Sitten Ella Räsänen tulee hyvin. Keskitalon oikealla puolella on jopa kilpailun kakkosena tällä hetkellä. Erittäin tasainen rintamasari. Keskitalo menee ylivoimaisen kaksoisvoittomestaruuteen. Mutta onko niin, että Ella Räsänen pitää kakkospaikan ja ottaa yllätysopeaa? Menee! Ja sitten taitaa tulla radalta 2 Jennina Halkuaho kolmanneksi. Ja siinä tulee hieno paukku, kun saman tien Tero Pitkämäki on siellä jo keihäs paikalla. Ja Tero ottaa ensimmäisen kierroksen päätösheiton. Näin sieltä liukkaalta alustalta. Ja keihäs on korkealla ja kaartaa sinne 80 metrin paremmalle puolelle. Ja menee myöskin todennäköisesti jopa kilpailun ykköseksi. Siinä ja siinä se on. Virkkalan 84-34 ja aivan sinne samaan reikään heittää myöskin Pitkämäki, joten keihässä on nähty mainio avauskierros. Kolme miestä jo heittänyt päälle 80 metriä ja tämähän on niin sanotusti kaikkien aikojen historian kovin kansallinen keihäskilpailu. Se on ihan selvää se nyt, kun täällä on kymmenkunta miestä, jotka ovat nakuttaneet urallaan päälle 80 metrin heittoja. 84-28. Ja se ei siis aivan riitä, koska se jää 6 senttiä Virkkalan heitosta. Ja nyt voidaan jo todeta, että kisa on kovempi ja kovatasoisempi kuin viime vuoden Kalevan kisan keihäsfinaali. Siellä saatiin alle 80 metrin tuloksella pronssimitali. Ja sitten käynnistyi saman tien toinen heittokierros, Lassi Etelätalo. Avaus oli vaihto 70-74. Nyt tulee jo hieman parempaa, mutta ei järin suurta tulosparannusta. Etelätalo on näistä kavereista ainut, jonka ennätys on alle 80 metriä. Hän on tänä kesänä heittänyt ennätyksekseen 79-70. Vajaat 3 metriä parannusta. Toisen kierroksen heitto 73-28. Ruuskanen napautti avauksellaan 81-77. Ari Mannio
avasi vuorostaan yliastutulla vajaalla 80 metrillä, mutta yliastuttu. Ja sitten pitää pysyä viivan takana ja pitää heittää ilman muuta päälle 80 metriä, koska tämä on mielenkiintoinen soppa vielä tämä neljännen miehen valinta. Mannio siitä lähtee heitto ja nyt hän pysyy viivan takana ja heitto kaartaa. Ja kaartaa myöskin päälle 80 metrin ja aivan sinne Ruuskasen heiton tuntumaan, joten kyllä tässä vielä kortit ovat kaikki pöydässä. Aivan samaan paikkaan suunnilleen, jos siellä oli 6 senttiä eroa Pitkämäen ja Virkkalan välillä, niin tämä on sitten varmaan samaa luokkaa. Joka tapauksessa Lehtimäen Jyskeen mies sananmukaisesti jysäyttää pohkeensa siihen tartanin ja heittää 81-54 on kilpailun nelonen, vajaa parikymmentä senttiä Ruuskasta jäljellä. Huikea keihäs kilpailu kaiken kaikkiaan käynnissä ja sadekin on lakannut. Teemu Virkkala liukasteli ensimmäisellään kisan kärkeen. Olympia Viitonen, viime vuoden Suomen mestaruuskisojen pronssimies, joka on löytänyt kyllä kadehdittavan kovan ja tasaisen tason tälle kaudelle. Nytkin pientä liukastelua, sitten katse perään. Keihäs kaartaa jälleen, se kaartaa pidemmälle kuin tuo avausheitto, ja kyllä, aivan kuten Mika totesi, kyllä tuossa olemuksessa on sellaista itsevarmuutta. Sitä suorastaan huokuu pursua Toholammin miehestä ulos, ja silloin kun tietää, että on kunnossa, niin mikä se on tuolla keihästä viskoa. Tulee maltilla viivalle, mutta sen jälkeen kun käsi puhuu, niin on kyllä ihaltavaa, katsottava. Käsi on kyllä, se on kuin piiska, se on todella nopea, raju, rävähtävä. Ja saa keihän tuonne varmasti asento ennen kaikkea, ei tule lentoradalta huonoja heittoja. Ne on samassa putkessa nuo heitot ja ne on myöskin koko ajan yhtä kaukana. Erittäin varmaa toimintaa. Virkkala vankistaa johtoaan 8-4-9-5. Miehen huonoin kisaheitto koko kaudelta on 82-34. Se kertoo kyllä Teemu Virkkalan tasosta tänä kesänä. Sitten heittovuoron tulee Esko Mikkola, Nokian Pyryn heittäjä, joka on muutaman kerran säväyttänyt myöskin Kalevan kisoissa. Ne vuodet, jolloin hän on säväyttänyt, ovat 2005 ja 2004, jolloin hän oli hopealla. Tämän kauden tilastotulossa on 77-20, eli nyt tarvitaan sitten paljon lisämetrejä, jos tänään aikoo niitä yllätyksiä tulee. Siitä tulee puhdas sukellus ja se tietää rastia Mikkolan pöytäkirjaan. Eli hänen osaltaan tilanne on alkanut sillä tavalla, että paljon on petrattavaa kolmannella kierroksella, jos aikoo sitten säilyttää paikkansa kolmelle jäljellä olevalle kierrokselle. Kärin osalta tilanne on sellainen, niin kuin sen pitää ollakin, jännittävä ja kova tasoinen. Kilpailua johtaa Teemu Virkkala 84-95. Miehet 200 metriä, loppukilpailu on alkamassa. 8 miestä totta kai. Tässä Jussi Heikkilä, joka jo nähtiin aiemmin tänään radalla. Hän voitti joitakin hetkiä sitten 400 metrin aitojen Suomen mestaruuden. Juoksi alkuerässä tasan 22 sekuntia. Sitten rata 2, Karjalan urheilijoiden Vesa Syvelä. Tällä kaudella 22 sekuntia on vielä rikkomatta. Rata 3. Viipurin urheilijoiden Hannu Hämäläinen. Alkuerässä 21.94 eli hyvin lähelle ennätystään 100 metrin SM2 eiliseltä. Tässä on Jyväskylän kenttäurheilijoiden Petteri Monni. Nuori urheilija vuonna 1990 syntynyt, hänen ennätyksensä 22.11 on täältä kesältä. Ja sitten suurin voittaja suosikki ilman muuta, Valkealan Kajon Visa Hongisto. Alkuerässä meni metrin vastaiseen aikaan rennonoloisesti 21.52. Kolminkertainen Suomen mestari täältä matkalta. Tässä on Vilppula Veikkojen Santeri Tukia, joka puolestaan on näissä kisoissa juossut jo 400 metrin sileän kilpailun, sijoittui siinä kolmanneksi. Alkuerän juoksussa syntyi ennätys 21.92. Ja sitten toinen nelosen mies, Suomen mestari niin viime kuin tältäkin vuodelta, Normarkun Nopsan Matti Välimäki. Hänkin pudotteli alkuerässä alle 22 sekunnin
400:sosan turvin. Ja sitten vielä rata 8 Viipurin urheilijoiden Hannu Alihuokuna, 100:sen SM2 viime kesältä. Tästä tietysti on aika paljon karsittu pois, Ostrand, Rautanen, Hartonen ja nyt sitten alkuerien jälkeen vielä Ruostekivikin pois. Visalle ei oikeastaan sellaista todellista haastetta tähän enää jää. Mielenkiintoista nähdä Jussi Heikkilän juoksu täällä jo kerran 200 ja kerran 400 aidat tänään ja nyt kolmas kisajuoksu. Ja kun matkat on noin pitki, toivotaan, että Jussi kestää tämän vielä ainakin nyt terveenä läpi, koska päivän rasitus on erittäin kova. Oli juuri tulossa tuohon samaan, toivottavasti paikat kestävät. Jarkko Ruostekiven urakointi, jos se nyt siitä kiinni oli, kostautui takareisi vammana. Visa Hongisto, rata 5, ykkössuosikki. Valmiin. Ja nyt päästään mukavasti matkaan. Yleisökin kunnioitti starttia hiljaisuudella. Hongisto avaa todella terävästi, ohittaa saman tien Santeri Tukian ja tulee sellaisessa metrin etumatkassa etusuoralle. Tässä vaiheessa Matti Välimäki on vielä hyvin rintamassa mukana. Nelosen mies taistelee hienosti todesta mitalista ja ottaakin sen, mutta Visa Hongisto menee ylivoimaiseen Suomen mestaruuteen. Aika on 21:28, kun siirrytään saman tien nopeasti keihäspaikalle. Sinne mennään ja Tero Järvenpää jysäyttää siitä toisen heittonsa ja kävelee sen saman tien, niin kuin näkyy, niin yli. Teron ensimmäinen heitto 77:35. Toiselta kierrokselta ei Vannion ja Pirkkalan jälkeen uutisia ole, koska näitte Mikkolan yliastutun heiton ja näitte nyt sitten Tero Järvenpään yliastutun heiton. Visa Hongisto, Valkealankalo, Kajo, 4. kertaa 200 metrin Suomen mestarivoittoaika täsmentyy 21:29. Suoralla 1,2 myötästä tietysti vähän sateen kastelema rata, mutta uskoisin, ettei Visa kauhean tyytyväinen kuitenkaan tähän aikaan voi olla. Mies, joka on juossut reilusti alle 21 sekuntia, ei näihin aikoihin ole niin tyytyväinen, mutta mestaruus on mestaruus. Naisten 200 metrin Suomen mestari on tässähän on Pellon Ponnen Sari Keskitalo, kolmas kaksoismestari näissä kisoissa. Se tuli vakuuttavan esityksen jälkeen. Tässä ei myöskään ajoilla mässäilty, voittoaika 24:34. Sitten todella Tampereen Pyrinön nuori Ella Räsänen ottaa hienosti SM-hopeaa. Jäi hivenen alkuerässä juoksemastaan ennätyksestä, nyt aika 24:81. Ja Jennina Halkoaho SM-bronssille, toinen mitali näissä Kalevan kisoissa. Seura Suodeniemen urheilijat, aika 24:99. Näitte kuinka Mannio heitti toisellaan 81:54 ja nyt katsotaan kuinka kuivaa on sitten ruuti Ruuskasen pankissa ja se on kyllä kuivaa! Se on kuivaa, Antti Ruuskanen on löytämässä oikeaan aikaan parasta virettään. Nyt ei enää taistella pelkästään tuosta Berliinin edustuspaikasta. Nyt alkaa sitten taistelu keihäänheiton Suomen mestaruudesta, johon taistelu on viimeistään tällä heitolla myös. Antti Ruuskanen ilmoittautuu tällä kaudella toistaiseksi parhaimmillaan 85:03. Ihan niin pitkä tämä ei ole, mutta 84-metrinen todennäköisesti kuitenkin. Se on 84:64 ja hän pudottaa sillä Tero Pitkämäen kilpailussa kolmanneksi. Tiedossahan on, että Ruuskanen pystyy pitkiin heittoihin, mutta nyt hän pystyy varmoihin pitkiin heittoihin toistuvasti. Ja se tietää vain lisäväriä tähän kilpailuun, koska nyt sitten maailmantilaston kolmosmies Tero Pitkämäki on Kalevan kisoissa vasta kolmantena. 84:28 ja siitä sivaltaa sitten Pitkämäen piiska ja viivalla käydään ja keppi lentää ja lentää sekin, kun pitkälle valkoinen lippu sieltä nousee. Aika kovia liukastumisia siellä tällä hetkellä tulee ja tämä ei riitä siis missään tapauksessa muuttamaan kärkikolmikon asetelmia. Kilpailua johtaa Teemu Virkkala 84:95, kakkosena on Antti Ruuskanen 84:64. Ja Tero Pitkämäen paras 84:28. Tämä heitto kantaa 83:41.